kaikki ja tervetuloa tänne Olohuonepressien kakkososaan. Nyt ihan ekana, jos et ole vielä käynyt tsekkaamassa sitä ykkösosaa ja tekemässä niitä harjoitteita, niin tee se nyt. Ja jos sä et tästä kehotuksesta huolimatta kuitenkaan aio käydä ensin katsoa sitä ykkösosaa, niin tässä ihan nopea kertaus, että mistä tässä nyt on kyse. Eli tää video on sulle, joka oot yhä jumissa siellä sun omassa olkkarissa, mutta haluat silti vähän ylläpitää tuntumaa niihin preseihin eli tarkkuushyppyihin. Välineeksi sä tarvit jonkun alastulopaikan, joka ei kauheasti luista sinne sun olkkarin lattialla, niin kuin vaikka tämmösen rullatun matta. Sitten muuta kysyttiin vielä, että mitä muuta voisi käyttää alastulopaikkana kuin sitä rullattua mattoa. Sä voit sen maton sijasta rullata esimerkiksi sun pyyhkeen, tai sitten jos kotoa löytyy vaikka jotain ovien kynnyksiä tai rappusia, niin ne käy myös tosi hyvin laskeutumispaikoiksi. Se sun olohuone ei välttämättä vieläkään ole se paras mahdollinen paikka tehdä niitä kaikista isoimpia maksimipresejä ja juoksuhyppyjä. Joten tämän videon tarkoitus on nyt antaa sulle vähän ideoita siihen, että miten sä voisit hakea vähän variaatiota ja haastetta niihin hyppyihin ilman, että ne etäisyydet kasvaa kauhean isoiksi ja se homma pysyisi sillä lailla suhteellisen turvallisena. Tästä samaa lämmittelyä kuin siinä edellisessä videossa, niin tässä on sulle uudet lämpöliikkeet. Pyöritellään kummatkin nilkat niin, että seistään yhdellä jalalla ja tehdään muutama pyörittely tollaan normaalisti, minkä jälkeen laitetaan silmät kiinni ja jatketaan sitä nilkan pyörittelyä. Ja sitten sä voit vähän nostaa sitä jalkaa vielä korkeammalle, jos tää ei vielä tarpeeksi haasta sun tasapainoa. Tehdään molemmilla jaloilla. Sitten mennään taas tänne kyykkyyn. Jos tää tuntuu kauhean haastavalta, niin sä voit laittaa tän maton tonne sun kantapäitten alle, niin se vähän auttaa tässä. Tai voit tehdä ihan tasaisella lattialla. Ja mitä tehdään täällä? Niin lähdetään vuorotellen viemään vähän painoa aina jalalta toiselle ja yritetään nostaa sitä toista jalkaa ylös. Tää toista jalkaa voi myös käydä vähän siirtämässä suoraksi eteen ja suoraksi sivulle. Ja kolmantena lämmittelyliikkeellä tehdään 10 kappaletta kerähyppyjä sillä tavalla, että yritetään laskeutua mahdollisimman hiljaisesti alas. Aloita sitten tekemään niitä harjoituksia. Niin kuin mä viimeksi sanoinkin, niin sä voit vaan hakea lisää variaatioa näihin hyppyihin sillä, että sä muuttelet sitä etäisyyttä, kuinka kaukaa sä hyppäät, tai joskus ehkä ponnistu vaikka jostain korkeammalta jonnekin matalammalle. Tämän lisäksi niin pyritään yhä stikkaan ne alastulot eli jäämään tasapainoon. Eli siinä olisi nyt sitten muutama uusi olohuonepressi haaste teille. Jos mitenkään mahdollista, niin käykää kuitenkin myös vähän hyppiä ulkona, vaikka sitten edes omalla takapihalla. Kiitti kaikille ja kivoja treenejä!